Tässä on palolohikäärme. Palolohikäärme? Kun tää on punainen ja tässä on turhampaat. Ja sillä on kissan silmät, mutta tarkemmat. Ja tässä on luonnonpiikkejä. Mm-hmm. Sitten mulla on kyykäärme. Sillä on niinku kyylohikäärme. Niin, kyylohikäärme. Tässä on pitkät nämä pitkät hampaat, koska käärmeelläkin on tänne, sitten yksi on tonne ja yksi on alas. Tässä samalla sitten, tässä on niinku krokotiililla nämä niinku nenä ja sitten tässä on pimeyden silmät, joka kun ihminen katsoo tämän lohikäärmeen silmiin, niin sitten voi ehkä kuolla. Mm-hmm. Ja tällä ei ole käsiä, koska tämä on ihan kuin käärme. Mm-hmm. Sitten tässä on kaikista kuningaslohikäärme, isot siivet. Sitten tälleen. Ja sitten kato tästä, kun se avaa suun. Mm. Sitten kieli. Oho. Kieli meinaa lähteä irti. Sitten tää niinku menee näin. Aha. Aika hieno. Tässä on vaan 4 hammasta. Ja sitten kun tää käärmekana iskee tällä kielellä, kun se iski, niin se heti menee niinku näin suuhun ja se pistää kiinni. Ja se voi lentää. Niin, ja tällä on tosi pitkät siivet. Ja tälleen niinku ihan kuin tällä teet jutut. Mm-hmm. Ja sitten tällä on niinku kynnet tässä ihan kädet. Mm-hmm. Tän hännässä on ne myrkkypiikit. Mm-hmm. Kun täällä on isot siivet, niin tää pystyy lentämään tosi kovaa. Toi on aika vakuuttavan oloinen vei. Mun mielestä kuitenkin toi palolohikäärme on kaikista rajuin. Palolohikäärme. Mun mielestä ainakin tää ja tää. No ihan mun mielestä nää kaikki on tosi hienot. Mm. Sä oot hienosti tehnyt. Mä keksin ite päästä, mitkä nimet. Mm. No hieno. No niin, tämän pituinen tarina tällä kertaa.